Pietiläinen. Hyvin on selvitty siinä mielessä rallista. Ja sitten katsellaan jälleen. Tämän rallin ensikertalaisiin kuului numero 74 rinnassaan Ville Silvasti, hänen kartturinsa Jari Suurman. Eli Ville ansaitsee myöskin lähteessään pois tuosta komean aplodin. Jyväskylän ralli ei ole rallien helpoimmasta päästä ja läpi on menty ja sillä siistiä. Eli lämpöiset onnittelut ja kiva kun olit mukana. Ja nyt täällä lavalla autokunta, jonka eteenpäin menosta vastaa parivalikko. Jatketaan matkaa. Parivalikolla Jarmo Komsi ja tuttuakin tutumpi mies kakkoskuljettajan paikalla. Näin sitä sijoittuivat Konainen, Muta, Totun ja kakkoskuljettajana Leven Otsukutsu. No niin, ja se on sellainen ilohetki tulossa tähän podiumin tuntumaan, että kilpailun ainoa virallinen naisparisaamisesta lavalla tekevät tässä samassa huollossa hän myöskin Ford Fiesta-tapissa. I think it's most beautiful rally. So did you do it great, or are you satisfied with your rally? No, because we had a flat tire and we lost 7 minutes on one stage. We had to change it in the stage, and that was a little bit sad for us. We lost our position, but we're still leading the Fiesta Cup Championship on overall, and we hope to go again in Finland next year. I hope so. Alright, thank you very much. Ja nyt osaan lausua nimet Kursu, Setin Kaija, Zizek, Günay. Eli tämä kilpailun ainoa naisparivaljakko ja maa oli Turkki. Ja viimeisen kysymyksen ensin aplodit heille mukanaolosta. Tulee suuria rallinimiä. Ja todellakin ei valinnut tätä rallia yhdessä. Jyväskylän kaupunginjohtaja Markku Andersson ja tämä kilpailujohtaja Kai Karkien tuli N2-ryhmän voittoa. Ja ole, mutta on sen verran, että eteenpäin kuitenkin menee. Seuraava auto nimittäin huomattavasti paljon vähemmän. Ja nimittäin autokunta numero 109, Tomi Viljams, Mika Aaltonen. Kautta ihan entistä ilmaksi saadaan, kun ralli on ohitse. Ja sitten jälleen jatketaan. Täältä saadaan lavalle N-ryhmän autoja. No missä mikä jatkossakin. Ja nyt otetaan ilonaihetta meidän venäläisille ystäville. Sergei Gerasimov, Mikhail Soskin ovat autokunnassa 104. Ja väri jota tunnustamme tietysti sinivalkoinen eli Suomi. Anssi Mustonen, kakkoskuljettajana Kari Kallio. Raimo Kaisalahti, Toponi Pulkkinen on jälleen edelleen. Ja meidän värimme on Suomen lisäksi Suomen raskausjäsenenä Italia. Auton värivalkoinen keltaisesti aivan toiseltakin hyvältä, eli siinä mielessä positiivista. Ja nyt sitten painetaan jälleen täältä. Nimi sitten ja otetaan varmasti.
lasketaan tänne saamme. 113 on numero ja kysymys on suomalaisista. Eli... Ja jatketaan suomalaisilla. Jyväskylän 2008 mallia olevat palkintojakoseremoniat ovat päätöksessään. Kai Taaren, Marko Andersson, kiitoksia teille urakastanne. Ja eduskunnan olosta podium vaikea. Ciao! Ohittamaan, niin siinä tapauksessa toivottavasti taktiikalla pystyy sitten siinä edessä oleva kuljettaja pystyy vettämään luostaako Steve Robertson sitten siihen, että Kimi on tänään palkintokorokkeella, niin hänen vastauksensa oli paljon kuumaa sanota, olen aina optimistinen, joten toivotaan Mika Häkkinen, kaikki kolme aiemmin voittoon pystynyttä kuljettajaa ovat voittaneet myös maailman mestaruuden. Nyt saadaan 4 Kimi tuomistaan. Heikki Kovalainen, onnittelut vain Heikki kotijoukkoille kenellestä taajuuksilla joka tapauksessa ollaan. Tämä on suuri päivä suomalaisessa luottojen urheilussa. Heikki Kovalainen. Ei oikein tuo kulku on hyvä, mutta täytyy sanoa, että kisan lopussa PPL Mekkanen jakaisi edelleen uudestaan hyvän vauhtiin. Heikki Kovalaisesta tulee tänään siis kaikkien aikojen Formula 1 osakilpailun on pystynyt kuljettaja 797. Kylmät väreet menevät selkäpiitä pitkin. Uskomaton suoritus. Aivan uskomaton suoritus. Ja uskomaton kyllä tuo lopputuskisassa.